Oikein hyvää kesää ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden FIFA 21 pakettien avauksen pari. Jos näyttää siltä, että mä oon ihan hikinen tällä hetkellä, se pitää täysin paikkaansa, koska kävin äsken juoksemassa ja siellä ulkona on kuumaa. Ihan käsittämättömän kuuma. Mutta hei, FIFAn parissa ollaan. Tänään tarkoituksena olisi tehdä pakettien avaus, eli tosiaan, niin kuin näette, meillä on tämmösiä FOV Path to Glory paketteja tai pelaajia. Eli tää tosiaan, aina kun joku niin kuin maajoukkue voittaa ottelun, niin sitten aina joku pelaaja nousee parilla, tai sen pelaajan overall rating nousee kahdella. Ja tai siis tossa on noin säännöt, en mä jaksa noin kaikki luetella. Tällaisia kortteja on tänään paketeissa, ja pakko sanoa, olisi se kiva näistä joku saada. Mutta käydään tsekkaas vähän, mitä storesta löytyy. Elikkä 19 pakettia storessa, suinkaan kaikkia näitä me ei avata, koska, no joo, nää, ei edes katsota noita. Täällä on ihan näitä peruspaketteja, sitten meillä on TOTS-pelaajapaketteja. Meillä on täällä 5 TOTS-pelaajapakettia, ja tänään me todennäköisesti, niin, no en paljasta, avataanko, vai mitä avataan. Ja FIFAan on tullut tämmönen uusi juttu, että sä pystyt katsomaan yhden paketin etukäteen, eli tältä promopäkseistä mä ns. Avasin 100K paketin, eli mä en oikeesti avannut sitä, vaan mä sain katsoa, mitä sieltä tulis. Tää on ihan outo juttu, mä voin tästä ehkä puhua enemmän videolla, mut mä olisin saanut sieltä Kroosin, joten enhän mä tietenkään sitä nyt Herran Jumala säästänyt. Ja walkout tottakai, mut niinku, en tiedä, ootteko te huomannut tota juttua FIFAsta. Toi on tosi outo juttu. Se liittyy ilmeisesti jotenkin vedonlyöntihommiin, tai mä en ihan tarkkaan muistanut. Siinä oli monta kaikkea erilaisia noita steppejä tai askeleita, miten niinku tää koko homma liittyy. Mä en oikeesti nyt tiedä, mistä mä itekä puhun. Joten ehkä me jätetään toi aihe taakse, mutta se periaatteessa, jos nyt vaikka tämä video tulee, jos on 100K paketteja, sä pystyt katsomaan, mitä ensimmäisestä 100K paketista tulis, ja sit sun ei ole pakko ostaa sitä, jos sä et halua. Sä et voi katsoa 300K pakettia, sä näet vaan, että mitä ensimmäistä tulis. Hei, 1000 coinsia, ne me otetaan ilomielin, ja tosta 56 coinsia lisää, kun quickselataan tommonen juttu. Joo, avataan nopeasti nämä niinku tavallaan oletusarvoltaan surkeat paketit tästä alta pois. Ja tämän jälkeen me päästään hieman parempien pakettien pari. Olisi kyllä tosi hienoa saada tommonen FOV Path to Glory -pelaaja. Mitä se FOV? Mitä se tarkoittaa? Voitte sitä kertoa kommenteissa. FOV, F-O-F. Mulla ei ainakaan heti herätä mitään kelloja. Mä oon pahoillani. Premium Gold Pack. Legendaarinen. Ja niin. Sieltä tulee rarekulta pelaaja. Boadu. Aj Alkmaarin pelaaja. FIFA pointsitkin vähenee. Niillä me ei tänään avata paketteja. Ne on pääosin tarkoitettu mulla noihin foodrafteihin, koska niitä on ihan kiva tehdä, joten niihin menee aina 300 FIFA pointsia. Toki coinsejakin on yli 100 000, joten niilläkin muutaman foodraftin sais, mut ei, se on vain jyrkkä ei. Mä en rupee coinseilla foodraftia kyllä pelaamaan. Täältä näin tulee The Legend, The Man, eli Sami Khedira. Hertha Berliinin pelaaja. Nääkin on noita Krychowiak. Muistatteko, aikoinaan Sevillassa olisiko ollut yksi hyvä kausi ja sen jälkeen ura laski kuin lehmä häntä. Krychowiakhan siirtyi, siirtyikö se peräti PSG:hen? Ja siellä olisi ollut pari kautta. Ja PSG:ssä homma ei kyllä toiminut. Voi olla, että nyt puhun ihan läpi ja päähäni, mutta jotain tällaista mä vähän muistelisin. Toinen Jumbo Gold Pack. Come on, olisiko walkouttia? Ei tuu walkout, joten Unai Nunez. Voidaan vaan painaa X:ää. Turhaan meistä sen enempää jäädään tässä töllöttämään, että mitä kaikkea sieltä tuli. Tosta noin klubiin. Näitä pelaajia mä tarviin. Mulla alkaa niinku, kun mä oon noita SBC:tä tehnyt, niin pikkuhiljaa pelaajat loppumaan. Ja se on aika ikävä tunne. Mun pitää kohta ruveta ostamaan jo pelaajia, että mä saan tehtyä SBC:tä. 2 Jumbo Premium Gold Pack
Pakettia, onpa vaikea sana. Eli 15 tonnin pakettia. Avataan ne tästä alkuun. Ja nyt FOF-pelaaja. Come on, ei tuu ainakaan tästä. Se ei oo walkout. Mä tiedän sen, se on. No, en lähtenyt edes tuulettaan, koska hei. Mähän tiedän nykyään, mikä on walkout. Boli, Ruben Alcaraz ja Courtback. Mä veikkaan, että tämä ei ole katsojille välttämättä edes kiva juttu, että sieltä tulee Coldbacki, koska se tarkoittaa sitä, että me... Mä en oikeasti jaksa avata nyt tuota Coldbackia. Mä säästän sen jotain muuta päivää varten. Mä en jaksa avata sitä. Avataan 15 tonnin paketti. Nyt, anna meille hyvä pelaaja, ei ole walkout. Ja se on taas tällainen, hei skipataan, mä en oikeasti jaksa katsoa. No jo niin ärsyttäviä kortteja. Mä en oikein tiedä, mikä noit... Onks noilla korteilla mitään virkaa? Ei välttämättä. Tää on sama äijä! Sama äijä! Ei voi aina tulla sama äijä. Ja mä oon ennenkin saanut ton muistaakseni sillä lailla, kun Snipuksin kanssa avattiin. Ja sit tuli noi siniset leerit ja mä luulin, että se on totsi. Ja sit mä huusin Snipukselle, että älä tota skippaa. Ja sit Snipuks skippas sen paketin. Ja sit se oli toi äijä. Ja mä en silloin vielä tunnistanut, mikä walkout. Hei! 75 plus rated rare pelaaja. Tää ei välttämättä oo mikään, no on tää sysimusta paketti, koska ei sieltä mitään hyvääkään tuu. Se on 80 Adan. Sportingin maalivahti. Ei mitään hajua, miksi mä sanoisin noin. Ärsyttävästi. Rare mä vihan sanoa noita sanoja. Premium Mixed Players paketti lähtee tästä ja se on niinku raketti. Nyt ei oo walkout, joten ihan turhaa. Skipataan. Mä en jaksa katsoa. Se ei oo walkout, mun ei tarvi sitä katsoa. Paitsi se tietysti vois... Niin no joo, se olisi ollut taulut Sabitzer, koska 83 reitet pelaaja. Niin siinä mielessä oltais me se voitu katsoa, mut toisaalta... No joo. Rare Mixed Players Pack. Sitten meillä on tuolla 3 Rare Electrum Players Packia. Ei tuu vieläkään walkouttia. Se on Meksiko, se on ST, se on Chicharito, eikä olekin Wolverhamptonista. Ei oo, kun se on Jimenez. Näinhän se onkin. Koska Chicharitohan pelaa MLS:ssä. Joten. No 84. Se nyt ei sinänsä ole niin huono, koska se menee hyvinkin johonkin SPC:hen, niin siinä mielessä en valita tästä paketista. Sitten 3 Rare Electrum Players Packia. Nää on yleensä ollut ihan hyviä. 12 pelaajaa, 6 kultaista, 6 hopeita. Kaikki Rare pelaajia. Nyt ei tuu walkouttia. Ei oo walkout. Jos se on taas, onks se taas? Kato, nyt se on Marcos Rojo. Vanha Manchester Unitedin pelaaja. Alright. 85 Parejo! En tiedä, miksi mä pidin noin ärsyttävät äänet. No en tiedä. Ei mun silleen, niinku 85 rated on kuitenkin sellainen, että se menee hyvin johonkin SPC:hen. Oissa se voinut olla joku parempi, mutta toisaalta en lähde siitäkään valittamaan. Nyt! Walkout, anna tulla! Ei tuu! Ei tuu vieläkään walkouttia. Sieltä tulee Portugal, CM, Wolverhamptonista, ja Moutinho. Moutinhohan meillä on jo, mutta onko se tradeable? Vai onko se untradeable? Ja Carrasco myös. Nyt katsotaan, please. Yes, me saadaan se tonne meidän klubiin. Se olisi ollut aika ikävää, jos sieltä saatu. Rare Electrum Players paketti, viimeinen normaali paketti tältä päivältä, ja nyt anna meille walkout. Se on walkout! Yes! Mutta se ei varmaankaan ole. No se on Ranska. Se on CDM Chelseastä. Kante! Kyllä! Oishan tää ollut siistiä saada totsien aikaan, mutta en mä valita. En missään nimessä, ja Kantella on oikein tommoset pelottavat tuulet. Mitä se teki? Mä en tiedä, mitä mä teen nyt. Mut kuitenkin, Kante! Ei tää varmaan mitään enää myy. Mutta Kante on aina Kante. Kante on hyvä pelaaja. Se on mukava ihminen. Hyvä ihminen. Ja niin. Nähdäänkö me sitä hintaa jostain? Nähdään.
Niin no joo, kyllä siitä niinku 30 tonnia saa. Et ei niinku sinänsä mitään valittamista. Tää, mähän voisin peluttaa tätä ehkä mun squadissa jopa. Ei niinku, ei ollenkaan huono. Ei ollenkaan huono. Ja sitten, pari porkkanaa teille tähän loppuun. Meillä on 5 tots-pelaajaa. Tätä me ei avata tänään. Mä oon pahoillani. Me avataan liiga nostots-pelaaja ja Ranskan liiga tots-pelaaja. Liiga nostots-pelaaja lähtee tästä. Antakaa jotain hyvää. Antakaa jotain hyvää. Se on walkout. Se on totsi. Se on Uruguay. Se on CP. Hetkonen, onks mä saanut tän? Koates. Onks mä saanut tän tässä FIFA sen? Kuinka jotenkin kahden tuttu? Onks mä saanut tää ennen? Mä en nyt muista. Oleks mä saanut tää snipuksinkaan tää tossa pelaa? Mä en oo ihan varma. Jotenkin on semmonen hämärä ajatus, että ihan kuin mä oisin joskus niinku saanutta. No mutta hei! Eli Ranska liiga tots pelaa. Mä en katso sitä. Tai katon mä sen kohta. Mutta lasketaan 5. 1. Siis okei, hei, Neymar tai Mbappé. Se olisi ihan mahtavaa. 1, 2, 3, 4 ja Marquinhos! En tiedä onko hyvä, en tiedä onko huono. Olisi se voinut olla tietysti parempikin. Neymaria tai Mbappé me haluttiin. Marquinhos, no eihän tää kyllä ole hyvä. Silleen ottaen huomioon mitä sieltä olisi voinut tulla. Ymmärrätte varmaan. Nyt mitä enemmän mietin, niin sieltä olisi voinut tulla vaikka Di Maria. Tai joku muu. Joku hyökkäävä pelaaja. No, Marquinhos, 2 topparia muuten. Se on ehkä vähän nihkeetä. Marquinhos me otetaan tietysti meidän klubiin oikein mielellään. Se on niinku selvä juttu. Mutta nyt on aika lopettaa tää paketten avaus, jos haluatte näitä lisää. Hyvät naiset ja herrat, pistäkää nyt ihmeessä se kanava tilaukseen. Koska nyt, jos koskaan, on sen aika. Nyt se on mun puolesta. Se on moi.